valtion omaisuuden yksityistäminen etenee hallitusti. Sä haluat, että totuus tulee ilmi. Maailman pitää perustua totuuteen. Niinpä. Sai selville jotakin, minkä olisi paras olla pimennossa. Perkeleen tumpele, ettei saa 5 ydinvoimalaa aikaiseksi, vaikka maasta loppuu sähkö. On saanut lontoolaisen konsulttiyhtiön CRC:n laatiman selvityksen valtion energian ostajaehdokkaista. Parhaana vaihtoehtona pidetään tiettävästi edelleenkin sveitsiläistä GIP-sijoitusyhtiötä. Tämän kaupan myötä ulkomaisen omistukseen siirtyy 4 ydinvoimalaa, 27 vesivoimalaa, 70% koko sähköverkosta. Mutta miten tämä GIP aikoo hoitaa syrjäseutujen sähköhuollon? Nousevatko esimerkiksi tariffit välittömästi? Estäkää se kauppa. Mikä kauppa? Mitä Tarja sanoi puhelimessa? Estäkää se kauppa. Mikä kauppa? Valtion energiayhtiön kauppa. Contact the ministry today and say that the deal must be carried out in a faster pace. This transaction is the most important for us, for me than anything else. Understand? Yes. Se lahjoitti mulle teoksensa Kättelevät miehet. Kuva oli käsitelty rankasti, mutta silti siitä erotti 4 ihmistä, joiden pitäisi olla yhdessä. Nardi Day, 2 suomalaista ministeriä ja Mark Hollander. Ne valmisteli sitä kauppaa. Niin. Originaalinauha oli kuvattu yli vuosi sitten. Valtion energiayhtiön tarjouskilpailu on pelkkää pelleilyä. Nauha. Näyttöä ei ole ilman sitä. Mutta me keksitään jotakin. Ei tätä tähän jätetä. Miksi miljardööri haluaa ostaa energiayhtiön napapiiriltä? Tuskin se siihen ryhtyy jovialin luonteensa vuoksi. Energiayhtiön kauppa on herkässä vaiheessa. Hinkkanen veti esiin parhaan argumentinsa, yleisen edun. Niin. Meidän pitää estää se kauppa. Miksi? Anna ne hoitaa hommansa ja ne jättää sut ehkä rauhaa. Ei jätä. Euroopan unionin kilpailusäännökset kaataa kaupan vielä jälkeenpäinkin, jos löytyy keino näyttää mun tiedot toteen. Miten toimitaan? Tapetaan kaikki ja eletään onnellisina elämämme loppuun. Toimiva suunnitelma. Sä olet muuttunut. Ei valtion asioita voi puhua alemmalle virkamieskunnalle. Sun on pakko. Miksi? Kato kun on vihollinen. Men finska statens energibolagsaffär är penningtvätt i mycket större utsträckning. Pimeätä rahaa Moskovasta, Pietarista, Azerbaidžanista, Kolumbiasta, Luxemburgista. 20 miljardia. Ne on sokeita, jos ne ei tiedä. Ei välttämättä. Joskus moraali pitää eliminoida. Kansakunnan edun nimissä. Väität sä, ettei ne itse hyödy tästä? Eikö lopputuloksen kannalta ole aika saman tekevää, kumpi on syynä? Ahneus vai typeryys? Näyttöä ei ole. Pitäisi pystyä avaamaan pimeitä tilejä. Kun kansallista projektia eli valtioyhtiöiden yksityistämistä alettiin toteuttaa, hallitus päätti, että työllisyys, turvallisuus ja ympäristökysymykset eivät saa vaarantua. Nämä periaatteet on kirjattu kauppaehtoihin. Valtion energia myydään sveitsiläiselle GIP-sijoitusyhtiölle. Hallituksen päätös on yksimielinen. Miksi tähän on oikein ryhdytty? Jos valtionyhtiötä hoidetaan huonosti, eikö olisi järkevämpää vaihtaa johtoa, kun ryhtyä myymään koko yritystä? Do I look like a wanted criminal, huh? Look at this tie. This is handmade. Iroma. From Ryosiok. I gave one to your minister, Hinkkanen, as a present. What else did he get? Se kippo pitäisi uupua.
Mutta sijainti on viranomaistietoa. Raise to anchor. Miksi mä en jatkanut huoletonta juopon elämää? Ihmys ei tiivisty joukossa, vaan johdossa.